Eihän karannut. Ei karannut. Oi saatana kun reppii. Nyt on. Pitää vähän väsyttää. Taitaa olla haukki saatana kun reppii. Annetaan ui vitsittä vettä. Te vähän antoi siimaa tälle, että saadaan väsytettyä. On tossa alla jossain. Oi saatana tää vettä muuten perkelee. Nyt on iso kala. Nyt on iso kala. Helvetti tää vetelee. Joi helvetti kohta katkee perkele siima. Ei helvetti. Minnekä se meni? Ei saatana mikä kalaa täällä on. Oi. Auki! Hyi kamala! Anteeksi kiroin! Hyi merkki! Jumalauta mikä mökki! Mitä me täällä tehdään? Tämä on ihan helvetin iso hauki. Wow! Ihan helvetin iso hauki on. Minä edes tykkää ärsyttää, kun minä nyt ei tullut kuhaa, mutta tuli ihan saatana iso hauki. Hyi kamala, mua pelottaa tuo. Pitää tehdä sille, että Jumalauta mitkä hampaat sillä on. Jumalauta.